Mikko, meidän seuraava kohteemme on Kuningattaren Helmi. Eli hirsitalo siis? Kyllä, ekologinen hirsitalo ja se on rakennettu tuollaisesta ryhtihirrestä, eli kuusihirrestä. Ja sehän on mäntyä kestävämpää. Eli sitä on käytetty aikoinaan hirsitaloissa alemmissa kerroksissa sen takia. Seuraavassa kohteessa asuu 3-henkinen perhe. Allergioista kärsinyt perhe piti ainoana rakentamisen vaihtoehtona CLT:tä, eli ristiin liimattua massiivipuuta tai hirttä. Perhe arvostaa puumateriaalia raitista sisäilmaa vaalivien ominaisuuksien vuoksi. Finlamellin 2-kerroksisessa hirsitalossa on melkein jokaisesta huoneesta näkymät merelle, kun taas mereltä katsottuna talo näyttää aivan lyhtyltä. Talon asukkaat ovat halunneet sisustuksessa hyödyntää paikallisten pienyrittäjien tuotteita. Sisustus yhdistelee vaaleaa skandinaavisuutta tummaan puuhun. Olkaa hyvä, astukaa Kuningattaren Helmeen. Kiitos. Ihanan tila vaan eteiseen. Paljon tankoa ja kaunis laattalattia. Mut katsoppa miten hienosti nuo tummat puitteet kehystää tätä maisemaa. Se on kuin useampi taulu. Ihan täydellisesti. Tiesitkö muuten, että tässä kohteessa on 23 ikkunaa, joista melkein kaikista näkyy meri? Pakko myöntää, että ihan ensimmäisenä huomasin tämän tuoksun. Täällä on hirttä niin paljon, että se otti ihanasti vastaan jo tuossa eteisen ovella. Ja sitten toisena kyllä ehdottomasti nämä ikkuna-aukotukset. Nämä on niin tosi hienot. Tuntui heti, että haluan lähteä peremmälle. Saavumme oleskelutilaan. Kato, miten korkea tää on. 6 metriä, ihan mieletön. Ja tähän jää niin selkeästi oma ruokailutila ja sitten olohuone. Täällä on maalämpö käytössä ja heillä on ihan nerokas systeemi. Tämä samainen maalämpö, niin se lämmittää taloa ja se viilentää taloa ja he ovat onnistuneet löytämään sellaiset ilmalämpöpumput, jotka lämmittävät ja viilentävät pörssisähkön mukaan, eli silloin kun kaikkein edullisinta on. Toi on älyttömän kätevä. Se on täydellistä ja täällä menee sitten niin kuin lattiassa vesikierteinen lattialämmitys. Ja kun on näin isot ikkunat, niin olisi ikävä laittaa kyllä pattereita tonne. Ei edes sais. Ei edes sais. Se on ihan niin kuin mahtava juttu. Talon tulevat asukkaat halusivat pitää tämän sisustuksen tosi tällaisen rauhallisena, ettei ole mitään ylimääräistä härpäkettä ja kyllä niin kuin tosi rauhallista jotenkin sellaista maanläheistä on. Tää on aika kiva, kun täällä on tää seinä ja lattia kummatkin vaaleita, mutta sitten vaan nuo puitteet on jätetty mustaksi. Se korostuu jotenkin ihan eri tavalla, jos täällä olisi enemmän isoa mustaa pintaa. Ja kaikissa ikkunoissa on verhot. Kyllä kuitenkin varmaan joissain tilanteissa on ihan kiva, että niissä 23 ikkunaa kun on, et edes osa voi niistä peittää. Mutta sä voit silloin vaikka jättää nuo ylimmät kato auki. Sä näet koko ajan taivaan täältä. Ja kun näin käännymme, niin tässä meille avautuu tää ihana keittiö. Saareke ja pyöristetyt kulmat. Ja saareke, missä on liesi ja vesipiste. Toi on mun mielestä niin kuin unelma, koska saatat sit sitä vettä siihen pastan keittoon ja näin, ettei sun aina tarvitse siellä niin kääntyillä ja härvätä. Tässä on sauna ja kylpyhuone. Mitäs tykkäät, Mikko, tästä? No täällähän jatkuu nämä kaikki kauniit vaaleat sävyt, mitä nähtiin tuollakin. Ja tänne on saatu ammekki mahtumaan aika hyvin. Kiva, kun on tehty lasista toi saunan seinä. Ei nyt ihan kokonaan, mutta tolleen niin kuin yläosa ja ovi. Saa ton ikkunan kautta valoa tänne. Mikko, muuten toi taideteos on Sanna Anttosen akustiikkalevyille tekemä maalaus, joka on tehty perheen toiveiden mukaisesti. Sen nimi on Helmi ja siinä on meri, joka on niin kuin tommonen unelias ja vaalea ja rauhallinen. No se kyllä sopii sävyltään tänne täydellisesti. Ihan täydellisesti. Tässä on lastenhuone. Tää on kans sinisävyinen. Sitä on aika monessa paikassa ollut. No hirret on tosi kivat kyllä. Sopii taas täydellisesti. Tää on harmoninen ja söpö. Tuonne syntyy varmaan aika kiva leikkipaikka. Mä luulen. Täällä on sitten päämakuuhuone. No selvästi. Aika kutsuvan näköinen tää sänky. Tää on niinku tällainen kunnon niinku megasänky. On. Ja kato mihin suuntaan. Merelle tietysti. Katoppa tätä. Tää on ehkä se ihan perinteisin sängyn pääty kautta yöpöytäratkaisu. Kurkataan, Mikko, vielä toi viereinen kylpyhuone. Tää on tosi kaunis. Täällä on ihana tunnelma. Ja hienosti samaa laattaa lattiassa ja seinässä. Mut kiva päättää tää kohde tällaiseen kauniiseen kylpyhuoneeseen.